Hyvät ihmiset kotikatsomoissa ja ruutujen äärellä sekä täällä Biorexissä. Tänään on maailman opettajien päivä. Tervetuloa mukaan tähän opettajien kunniaksi järjestettyyn juhlaan. Opettajien päivää juhlitaan kansainvälisesti ja tänä vuonna Suomi haluaa olla mukana juhlassa kunnioittamassa opettajan merkityksellistä tehtävää ja työtä. Tämäkin juhla on siis osa kansainvälistä opettajien päivän juhlaa. Tänään juhlitaan ihan kaikkia opettajia varhaiskasvatuksesta korkeakouluihin. Ja tämä opeien kirjo näkyy seuraavan tunnin ohjelmassa myös. Minun nimeni on Reetta Räty. Toimin tällä hetkellä Tampereen yliopistossa journalistiikan työelämäprofessorina ja luotsaan täällä Biorexissä tätä tilaisuutta. Me aloitetaan. Tilaisuuden avaa opetusministeri Li Andersson. Ministeri, ole hyvä. Kiitoksia. Arvoisat opettajat, ärade lärare. Tänään juhlitaan siis kansainvälistä opettajien päivää ympäri maailmaa. Se on, kuten kuultiin, kansainvälisesti merkittävä päivä hyvin monessa maassa, mutta Suomessa olemme tähän asti juhlineet opettajien päivää yleensä vähän pienimuotoisemmin. Eikä koronatilanne suo meille valitettavasti nytkään mahdollisuuksia laajaan tai kasvokkain juhlimiseen. Mutta on kuitenkin erittäin hienoa, että meillä on mahdollisuus juhlia opettajiamme virtuaalisesti, ja mikä hieno juhla onkin tulossa. Toivottavasti tästä tulee myöskin uusi perinne ja tämä opettajien juhla Suomessakin kasvaisi ja laajenisi aina vuodesta toiseen. Idag firar vi alltså den internationella lärardagen runt om i världen. I Finland har vi för det mesta firat den här dagen i lite mindre format. Också den här gången så tillåter tyvärr coronaviruset inte att vi kunde träffas på riktigt. Men det är ändå otroligt fint att vi har möjlighet att fira alla våra lärare så här, virtuellt. Och det ser ut att bli en suveränt storartad fest. Och förhoppningsvis också en början på en ny tradition där den här festen år för år bara vidgas och blir allt större. Vi är både privilegierade och lyckliga i Finland då vi i ett tidigt skede här har förstått läraryrkets stora betydelse för hela vårt utbildningssystem och också lyckats se till att läraryrke har behållit sin attraktivitet. Olen iloinen siitä, että itse saan elää niin kansalaisena kuin opetusministerinä maassa, jossa opettajat nauttivat suurta arvostusta. Se ei todellakaan ole mikään itsestäänselvyys. Opetusministerinä toimiessani olen ollut monissa kansainvälisissä kokouksissa, jossa muiden maiden ministerit, mun kollegat, ovat pohtineet muun muassa alan heikkoa palkkausta, opettajakunnan eläköitymistä sekä sitä, miten saataisiin lisää nuoria houkuteltua alalle. Olemme siis etuoikeutettuja ja myös hyvin onnekkaita täällä Suomessa, kun me jo varhaisessa vaiheessa täällä olemme ymmärtäneet opettajuuden merkityksen koko meidän koulutusjärjestelmälle ja koko yhteiskunnalle ja myöskin onnistuttu pitämään huolta opettajien ammatin vetovoimasta. Korona-aika on näyttänyt kaiken sen ihmeellisen, mihin korkeasti koulutetut opettajat Suomessa pystyvät, kun toimintaympäristö ja maailma ympärillä äkillisesti ja radikaalisti muuttuu. Teidän aikaansaannokset koronavuoden aikana ovat saaneet myös maailmalla kiitosta ja ihmettelyä. Olette venyneet uskomattomiin suorituksiin yllättävässä ja myös vaikeassa tilanteessa, kun lähes yhdessä yössä koko maassa tehtiin jotain, mitä ei olla Suomen peruskoulun historiassa koskaan aikaisemmin tehty, eli siirryttiin etäopetukseen. Pystyitte myös turvaamaan yhteydenpidon oppilaisiin ja perheisiin sekä tukemaan oppijoiden oppimista, koulutusta ja hyvinvointia tilanteessa, jossa varhaiskasvatusta, koulua tai opiskelua
ei pysty toteuttamaan tavalliseen tapaan. Ymmärrän myös hyvin, että tämä poikkeuksellinen aika on vaatinut valtavasti voimavaroja ihan jokaiselta, ja että työtä monesti on tehty jaksamisen äärirajoilla. Siksi haluan myös muistuttaa siitä, kuinka tärkeää on pitää huolta ei vain itsestään, vaan myöskin työkavereistaan. Olette omalla työllänne tämän vuoden aikana konkreettisesti osoittaneet, kuinka korvaamattoman tärkeä koulu ja koulutus on koko suomalaiselle yhteiskunnalle. Opettajuus ei ole tärkeää vain yhteiskunnan tai koulutuksen näkökulmasta, vaan totta kai ennen kaikkea myös oppilaille, lapsille ja opiskelijoille itselleen. Jokainen meistä muistaa oman koulu- tai opiskeluaikansa opettajat, muistavat ne, jotka haastoivat ja kannustivat ylittämään itsensä, ne, joiden tunneilla teki jatkuvasti uusia oivalluksia niin itsestään kuin maailmasta, ja ne, jotka auttoivat silloin, kun oli paha olla. Osallistuin itse viime viikolla mun 66-vuotiaan isän näyttelyavajaisiin ja liikutuin, kun huomasin, että paikalla oli myös isäni kuvataideopettaja. Hän oli siis kutsunut oman vanhan opettajansa paikalle siksi, että hänellä aikoinaan oli niin suuri merkitys hänelle ja hänen kuvataiteilijaksi tulemiselle. Mutta opettajuuden suuri merkitys ei ole myöskään ihan yksiselitteinen asia. Opettajuuteen ylipäätään kohdistuu myös monenlaisia muutospaineita, kohdistuu suuria toiveita ja monenlaisia odotuksia. Usein hyvin monenlaisia yhteiskunnan ongelmia, kaikkea nuorten ylivelkaantumisesta päihderiippuvuuteen, esitetään ratkaistavaksi koulussa ja opettajien toimesta. Olen keskustellut monien kanssa ja tiedän, että monet teistä kokevat, että teidän oletetaan toimivan opettajien lisäksi monesti myös nuorisotyöntekijöinä, sosiaalityöntekijöinä tai jopa poliiseina. Opettajuuden vaaliminen on tärkeää, jotta tämä meidän koulutusjärjestelmän kulmakivi ja perusta myös jatkossa kantaa. Siksi pitää antaa kouluille ja oppilaitoksille riittävät työkalut vastata niihin yhä moninaisempiin haasteisiin, mitä esimerkiksi yhteiskunnan eriarvoistuminen tuo mukanaan. Niin varhaiskasvatuksen kuin koko koulutuksen resurssien turvaaminen, moniammatillisten toimintamallien vahvistaminen on myös keino varmistaa, että te jatkossakin voitte keskittyä oman työnne keskeisimpään sisältöön, kasvattamiseen, innostamiseen, opettamiseen ja tukemiseen. Tällä juhlalla haluamme esittää suurkiitoksen kaikille teille opettajille tekemästänne työstä jokaisena tavallisena arkisena päivänä, nyt ja tulevaisuudessa, mutta erityisesti tänä vaikeana ja haastavana keväänä ja kuluvana syksynä tekemästänne opetustyöstä. Under de här coronatiderna hade tydligt visat sig vad våra högt utbildade finländska lärare är kapabla till när världen omkring oss och hela verksamhetsmiljön plötsligt förändras radikalt. Även internationellt har våra lärares agerande kapacitet att fortsätta med undervisningen fast läroanstalter och skolor stängdes väckt beröm och häpnad. Ni tände er till helt otroliga prestationer när vi utan förvarning blev tvungna att övergå till distansundervisning i praktiken under ett dygn. Ni klarar också av att säkerställa både kontakten till era elever och deras familjer samt att stödja eleverna i deras lärande och att trygga deras utbildning och välbefinnande i ett läge där varken småbarnspedagogiken, skolan eller studierna kunde fungera på det sätt som vi är vana vid. Som jag ser det är det här ett bevis på hur utomordentligt viktigt det är med utbildning, både med tanke på hela samhället och med tanke på var och en enskild individ. Vi har således alla skäl att fira er lärare och ert lärarskap. Och med den här festen vill vi framföra ett stort tack till er för alla era insatser under varje vanlig vardag
och vardaglig arbetsdag nu och i framtiden. Men alldeles särskilt vill vi tacka er för det oerhört viktiga arbete ni har gjort under den tunga och svåra tiden i våras och för det arbete ni har gjort nu under hösten. Myös presidentti Martti Ahtisaari ja rouva Eeva Ahtisaari ovat halunneet muistaa teitä tervehdyksellään, jonka luen seuraavaksi. Arvoisat opettajat, haluamme välittää teille terveisemme ja vilpittömät kiitoksemme tekemästänne työstä. Olette osoittaneet varsinaista sisua tässä haastavassa tilanteessa, johon koronavirus on meidät asettanut. Olette joustaneet, asettaneet oppilaat oman etunne edelle ja huolehtineet siitä, että kaikki lapset ja nuoret saavat mahdollisimman monipuolista opetusta olosuhteista huolimatta. Arvostamme suunnattomasti ammattitaitoanne ja sitoutumistanne. Tasa-arvoiset mahdollisuudet elämässä ja koulutuksen pääsy ovat yksi rauhan ja kehityksen peruspilareista. Tämä huomataan usein erityisesti siellä, missä näitä asioita ei pystytä takaamaan. Monimutkaisessa maailmassa hyvä koulutus on paras vakuutus elämässä menestymiselle. Siinä te, hyvät opettajakollegat, olette paljosta vastuussa. Uskomme, että suomalainen koulutus luo sivistyneitä moniosaajia, jotka ratkaisevat ristiriidat puhumalla ja jotka välittävät toisistaan. Eteenpäin mennään niin tiedoilla kuin sydämen viisaudella. Toivotamme teille paljon voimia ja antoisia hetkiä arvokkaassa työssänne. Martti ja Eeva Ahtisaari. Sist och slutligen, som ett bevis på vår uppskattning för ert lärarskap, vill vi överräcka en gåva till alla er lärare. Härmed har jag äran och glädjen att förkunna att vi nu ska få höra världsuruppförande av sången Kiitos opettajat, som framförs av Tuija Rantalainen. Kiitoksena kaikille teille opettajille ja opettajuudelle haluamme vielä ojentaa teille lahjan. Minulla on ilo ja kunnia siis kertoa, että maailman ensiesityksenä kuulemme nyt laulun Kiitos opettajat Tuija Rantalaisen esittämänä. Opettaja, oot paljon vartija. Tietäjä, alasi taitaja, luot uusia polkuja, kuuntelet, kuulet, näet kauemmaksi. Annat aikaa, innostat. Ikuisella opintiellä opettaja ja oppija urkottaa tulevaan parempaan maailmaan. Ja opin pyörä pyörii, kun sitä huolletaan. Joskus tuntuu, kuin oisit jonglööri. Kymmenen palloa ilmassa, hiki karpalot otsalla, ei ehdi tehdä, et osaa auttaa. Ja vaikka muutos pelottaa, ikuisella opintiellä opettaja ja oppija kurkottaa tulevaan parempaan maailmaan. Ja opin pyörä pyörii. Ikuisella opintiellä opettaja ja oppija kurkottaa. Maailmaa.
me sanomme kiitos. Kiitos opettajat. Erittäin paljon kiitoksia ministeri Andersson ja erittäin paljon kiitoksia Tuija Rantalainen. Hän on siis tätä tilaisuutta varten säveltänyt ja sanoittanut tämän laulun. Kiitos opettajat. Kiitos Tuija. Me ollaan nyt Helsingissä ja ajatus on, että otetaan seuraavaksi täältä yhteyttä eri puolelle Suomea ja kuullaan opettajien ja koulutuksen järjestäjien ajatuksia opettajien arjesta. Ja me tietenkin aloitetaan pohjoisesta Suomesta. Niina Hirvonen on varhaiskasvatuksen, esiopetuksen ja kielikylpyluokan opettaja ja apulaisjohtaja Vuotson koulussa Sodankylässä. Nyt me haluttaisiin kuulla, että minkälaisia ajatuksia sinulla on mielen päällä, Niina. Meitä tietenkin täällä kiinnostaa esimerkiksi saamen opetus ja miten se sujuu. Puore ohpahetji päivipuohkaitte. Terveiset täältä Sodankylän Vuotsosta. Toimin täällä yhtenäiskoulussa esiopetuksen opettajana ja tosinkin pohjoissaamenkielisen kielikylpyluokan opettajana. Ja sanotaanko, että koska me sijaitaan 100 kilometrin päässä meidän kuntakeskuksessa, niin se luo joskus omanlaisia haasteita. Mutta toisaalta me eletään tämmöisessä saamelaisenemmistöisessä kylässä, joka näkyy meidän jokapäiväisessä arjessa kyllä hyvin voimakkaasti ja sisällössä, että mitä täällä tehdään. Ja noin niin kuin saamenopetuksen näkökulmasta, niin arkipäivän semmoinen ihan realistinen haaste on se, että OPSin mukaista oppimateriaalia on todella vähän. Eli arkipäivät ja itsellä ainakin sunnuntai tuntuu usein menevän siihen, että valmistetaan tulevan viikon materiaalia. Toisaalta ehkä myöskin sitten se pitkä välimatka on antanut meille tilaa semmoiseen ajankohtaiseen ajatukseen, että kyläkoulut ovat aina hieman lakkautus- tai osittaisen lakkauttamisen alla. Ja tänäkin syksynä aloitimme lukuvuoden sillä, että kuulimme, että yläkoulu siirretään kirkonkylään. Mutta sitten kun asia meni uudelleen tarkasteluun ja valmisteluun, niin huomattiin, että välimatka pelasti meidät, eli koulumatkasta olisi tullut liian pitkä, joten meillä yhtenäiskoulu säilyy vielä toistaiseksi. No, saamenopetuksen kannalta meillä on nyt kielikylpyopetus alkanut toissa syksynä. Meillä on saamen luokka toiminut täällä toistakymmentä vuotta, ja koska täällä saamen kieli ei ole niin vahva kieli vielä, niin aloitettiin sitten tämmöinen niin kuin kultaiseksi keskitieksi suomenkielisen ja saamenkielisen opetuksen välille. Ja yksi esimerkki tähän loppuun vielä tämmöinen niin kuin arjen highlightista, joka juuri viime viikolla tapahtui, kun vietittiin valtakunnallista elokuvaviikkoa ja olin sitten pyytänyt tai kertonut oikeastaan oppilaille, että katsotaan Frozen, eli saameksi Jiknjon, joka on ensimmäinen saamenkielinen tai saameksi käännetty ihan tämmöinen tosi iso elokuva. Ja me katsottiin, ja mulla oli eskarit, ekaluokkalaiset, kakkosluokkalaiset ja neloset. Ja he kaikki hipihiljaa keskittyivät ja katsoivat tätä elokuvaa, ja kun tuli niitä lauluja, niin kyllä täällä lauluraikas ja kaikki osas laulut ulkoa, että tämä oli katsottu elokuva jo monta kertaa ja itsellä meni kylmät väreet, kun kaikki osas ne laulut ulkoa. Eli tämä on se merkitys, kun tuotetaan mediaa ja muuta
sillä lasten omalla äidinkielellä, että se on hyvin, hyvin tärkeää. Ja tähän mä oikeastaan haluankin päättää puheenvuoroni ja lähettää terveisiä jokaiselle opettajalle Nuorgamista Hankoon. Kiitos. Täällä yleisö taputtaa ja jos mä nyt uskallan tulkita oikein, niin liikutusta on ilmassa kovasti. Kiitos Niina ja erittäin lämpimiä terveisiä Sodankylään ja kaikille opiskelijoille sinne. Me mennään seuraavaksi Lahden suunnalle. Kuullaan ajatuksia Lahdesta. Lahden Finkinossa vietetään parhaillaan OAJin Päijät-Hämeen alueen jäsenten maailman opettajien päivää. Ja siellä on videoyhteyden päässä Ritva Karekketo, Tarja Mäenpää ja Marko Varjos koulutuskeskus Salpauksesta. Lahti, olkaa hyvä. Kiitoksia ja terveisiä kaikille täältä. Me ollaan tosiaan täällä Finkinossa ja vietetään tätä MOP-päivää tällä tavalla yhteisessä juhlassa tuolla salissa. Ministeri tuossa puhui paljon tästä korona-asiasta ja mä ajattelin nostaa sen myös esille tässä omassa puheenvuorossani. Meillä on ollut tämmöinen teema täällä, jota on käytetty muun muassa vaaleissa, että ammattiin ei opi etänä. Mutta keväällä me huomattiin, että kyllä sekin ainakin jollakin tavalla sujuu. Ja mä itse toimin pääluottamusmiehenä tuossa Salpauksessa ja me työnantajan kanssa yhdessä odotettiin pelolla, että minkälaisia yhteydenottoja tulee sitten opettajilta, että homma ei suju, mutta aika hiljaista oli, että kaikki opettajat keskittyivät siihen omaan työhönsä ja se on niin kuin hämmästyttävää, että millä tavalla pystyttiin ratkaisemaan se, että ammattiasioita opetetaan etänä. Meillä on tässä kolme henkilöä täällä Salpauksesta, mä annan kohta puheenvuoron muille, niin saavat kertoa siitä arjesta sitten enemmän, mutta mä olen ylpeä kaikista opettajista. Joo, hei, mä olen Ritva ja puhtausalan opettaja. Ja toimin opettajana työssä olevien aikuisten kanssa. Ja työssäni korostuu se yhdessä tekeminen niiden opiskelijoiden kanssa ja sitten niiden työelämän kumppaneiden kanssa. Nämä kaikki tähän asti jo muuttuvat tilanteet ja nyt tämä koronan tuoma tilanne, niin ne vaatii kyllä rohkeutta ja luovuutta opettajalta koko ajan ja semmoista jatkuvaa itsensä kehittämistä. Ja sitten myös siihen omaan opettajuuteen luottamista ja uskomista. Ja myös puhtausalalla aikuisten kanssa on digivälineet otettu käyttöön ja Teamsin kautta vedetty tunteja. Annan puheenvuoron sitten seuraavalle. Hyvää syksyn jatkoa kaikille Lahdesta. Hei, minä olen Tarja Mäenpää ja opinto-ohjaajana toimin tällaisessa suuntapalvelussa tuolla Salpauksessa. Ja koronasta huolimatta niin positiivista on kyllä ollut se, että niin nuoret kuin aikuisetkin ovat hakeutuneet opiskelemaan. Ja varmaan aikuisten hakeutumiseen vaikuttaa tietysti tämä koronan tuomat työpaikkojen ongelmat. Ja siihen pyritään tietysti sitten koulutuksen keinoin vastaamaan. Ja siihen itseohjaukseen korona on vaikuttanut niin, että tietysti me käytetään paljon enemmän näitä sähköisiä välineitä. Esimerkiksi chat-palvelu on ollut sellainen, joka on huomattavasti lisääntynyt sen käyttö. Siihen myös käyttäjät ovat ehkä oppineet. Toki puhelin ja sähköposti ja muut palvelut. Niidenkin käyttö on hyvin voimakkaasti lisääntynyt, kun sitä lähiohjausta valitettavasti korona-aikana ei ole pystytty antamaan. Mutta kaikille ammatin opettajille oikein hyvää MOP-päivää. Kiitos Lahti ja siellä Ritva, Tarja ja Marko. Lisätään tähän liikutuksen rinnalle tunneskaalaan ylpeys. Sehän on hieno tunne tämmöisenä päivänä. Seuraavaksi matkustetaan napapiirille. Vuorossa on mediakasvatuksen professori
Heli Ruokamon terveiset. Heli on professorina Lapin yliopistossa ja en tiedä, kuullaanko me kohta, että onko Rollossa jo lunta. Mitä ajatuksia, Heli, sinulla on ollut opettajuudesta viime aikoina, kun ollaan korkeakouluissakin opetettu sekä etänä että läsnä ja välillä molempia yhtä aikaa? Ole hyvä. Kiitoksia, Reetta, ja olen tosi ylpeä, että pääsin mukaan tähän tilaisuuteen kertomaan terveisiä napapiiristä, ja meillä ei ihan vielä hiihdetä. Ensilumen latu aukenee kyllä kuun lopussa. Rinteitä on jo pohjoisessa auki, että tervetuloa matkustamaan kohteisiimme. Olen ollut alalla todellakin jo 25 vuotta kutakuinkin ja opettanut verkossa parikymmentä vuotta, eli kuulun näihin pioneereihin. Ja nyt täytyy sanoa, että kyllä tämä korona vähän satoi meidän laariin, eli nythän tästä tuli kaikkien asia, eli ei ole enää vaan osa joita tämä koskettaa, tämä teknologian opetuskäyttö, vaan se on nyt jokaisella mielen päällä. Aloitinkin tänä syksynä ensimmäisen kerran perusopinnot niin, että jokainen opiskelija, joka oli läsnä, oli opiskellut myös verkossa, ja sellaista ei ole tapahtunut koskaan aikaisemmin. Etäopetus ei ole uusi asia. Etäopetusta on toteutettu Suomessakin jo kymmeniä vuosia, ja siihen on olemassa tarkoituksenmukaisia malleja. Me olemme omassa tutkimusryhmässä Media Education Hubissakin kehittäneet niitä jo parikymmentä vuotta. On tarkoituksenmukaista miettiä, että miten teknologia otetaan käyttöön pedagogisesti tarkoituksenmukaisella tavalla niin, että opiskelijat oppii ja opettaja voi toteuttaa sitä omaa opetustehtäväänsä. Voisin kertoa omasta arjesta pienen esimerkin. Olen toiminut tänä syksynä hybridiopettajana, eli palasin heti elokuussa, kun sai tulla, niin kampukselle. Pitänyt kursseja sillä tavalla, että osa opiskelijoista on ollut läsnä, kun meillä on ollut alle 50 läsnä olevaa opiskelijaa. Osa opiskelijoista on ollut sitten samanaikaisesti verkossa AC:n välityksellä, ja sitten avoimen opiskelijoita on ollut verkossa katsomassa tallenteita myöhemmin Moodlesta. Ja se, mikä tässä on ollut mielenkiintoista huomata, on se, että kuinka tärkeä merkitys vuorovaikutuksella on, että kuinka me pystytään oikeasti rakentamaan se vuorovaikutus niin kuin verkon yli opiskelijoiden kanssa niin, että heitäkin kuullaan, he voi esittää kysymyksiä, he voi esittää kommentteja. Sainkin sieltä chatista ja ihan mikrofonin välitykselläkin kivoja kommentteja opiskelijoita, että kiva, että hekin saavat osallistua oikeasti tähän opetukseen. Malleja on, eikä haittaa, vaikka alkuun tulee sellaisia epäonnistumisiakin, että eihän tämä tietenkään suju kuin tanssi meillä konkareillakaan, että kommelluksia sattuu, palaan siihen tässä ihan pian. Teemat, jotka meillä nousi keskeiseksi, on juuri tämä niin kuin median hyödyntäminen sillä tavalla, että tuotetaan sisältöä, eli ei olla vaan vastaanottavia. Olennaista olisi se, että voidaan rakentaa uutta tietoa yhdessä toisten toimijoiden kanssa, että nähtäisiin, että verkko niin kuin oikeasti yhdistää meitä ja tarjottaisiin tiedon rakentamisen työkaluja, yhteiskehittelyn mahdollisuuksia, yhdessä ajattelua, dialogeja monologien sijaan, tämän tyyppisiä tavoitteita me sille verkko-opetukselle asetetaan. Erityisen tärkeitä on kaikki tämmöiset moraaliset ja eettiset ulottuvuudet ja se kriittinen suhtautuminen. Näistä kommelluksista ehkä vähän tähän loppuun, että puhuin peruskurssin luennolla opiskelijoiden kanssa. Vähän mainittiin tässä niin kuin suurvaltapoliitikkojen yhteydessä, kuinka sosiaalista mediaa käytetään vaalikampanjoinnissa ja niin edelleen. Yhtäkkiä mä huomasin chatista, että ei kuulu mitään, ei kuulu mitään. Kaikki mikit olivat sammuneet ja heräsikin sellainen mielenkiintoinen hetki, että mitä nyt oikeastaan tapahtui. Luennon jälkeen yksi opiskelija tuli sitten silmät renkaina minun juttusille ja sanoi, että minulle tuli kännykkään viesti, jossa sanottiin, että puhelimisi on joutunut hakkeroinnin kohteeksi, soita tähän numeroon. Ja minä sanoin, että älä soita. Eli tällaista tapahtui. Eli tekoälyhän seuraa koko ajan ihmisten toimintaa, eli sattumoisin hänelle tuli sitten tämmöinen hakkerointiviesti siihen. Eli meidän täytyy olla sillä tavalla valppaita median käyttö, että meillä jokaisella on, kun meillä on älypuhelin, niin meillä on myös tekoäly siellä sitten hyvinkin lähellä meidän
käyttöämme, että olkaa sillä tavalla niin kuin valppaana, mutta kuitenkin rohkeina ja ilon kautta mennään ja virheitäkin sattuu. Kauheasti tsemppiä kaikille etäopettajille ja rohkeasti mukaan nekin, jotka eivät vielä ole olleet mukana mediassa. Kiitos Heli ja Rovaniemi. Lisätään siis liikutuksen ja ylpeyden rinnalle myös rohkeus. Me otetaan tämän kierroksen lopuksi vielä yhteys koulutuksen järjestäjien ja koulutuksen järjestäjien näkökulma. Meillä on Tuusulassa videoyhteyden päässä sivistysjohtaja Virpi Lehmusvaara ja kehittämispäällikkö Tiina Simons. Minkälaisia ajatuksia Virpi ja Tiina haluaisitte jakaa kanssamme tänään? Olkaa hyvät. Hei vaan, ja paljon terveisiä Tuusulasta ja täältä Erkkolan museosta. Mä olen Virpi Lehmusvaara, sivistysjohtaja. Ja Tiina Simons, hei. Me ollaan siis hyvin kiitollisia, että saadaan antaa sivistystoimen tervehdys tässä arvokkaassa tilaisuudessa ja tärkeänä päivänä. Sivistystoimen tärkeä ja suurin voimavara on henkilöstö. Me tarvitaan varhaiskasvatukseen, perusopetukseen, toiselle asteelle ja vapaan sivistystyön tehtäviin osaavia opettajia ja muita opetusalan ammattilaisia. Ammattitaitoinen henkilöstö varmistaa hyvän opetuksen ja oppimisen laadun. Ja se onkin niin kuin tärkeintä täällä sivistystoimessa, että me annetaan mahdollisimman hyvät puitteet opettamiselle, oppimiselle ja sille sivistyksen työlle. Suomi haluaa olla maailman paras koulutusmaa, ja siihen me ei päästä, ellei meillä ole osaavia opettajia. Opettajien työn arvostus syntyy meidän yhteiskunnan arvostavasta puheesta, se syntyy korkeasta koulutuksesta ja mahdollisuudesta kehittää ammatillista osaamista uran eri vaiheissa. Se syntyy myös hyvästä koulutusalan johtamisesta ja siitä, että koulutus nähdään kaikkein arvokkaimpana sijoituksena tulevaisuuteen. Finland måste föregå med gott exempel i en allt ojämlikare värld och visa att utvecklingen av jämställdheten i utbildning är en gemensam målsättning. Vi måste se till att alla elever har en möjlighet till en bra framtid. Välillä sivistysjohdon tehtävä on hyvin vaikea, koska sivistystoimen talous on merkittävä osa yleensä sitä koko kunnan taloutta. Ja näenkin keskeisenä tehtävänä tämmöisen kestävän tulevaisuuden rakentamisen yhdessä. Ja se onnistuu vain hyvällä vuoropuhelulla kaikilla hallinnon tasoilla ja päätöksentekijöiden kanssa. Kestävä vakaa kuntatalous luo pohjan sille, että palvelut voidaan pitää laadukkaina. Undantagstillståndet orsakat av covid-19-viruset visade världen hur hög kvalitet den finska utbildningen håller. Dörrarna stängdes inte, även om det inte var möjligt att fysiskt gå till skolan. För det tackar vi lärarna i grundskolorna, i en grundläggande konstutbildning och i gymnasiet. Ja lopuksi opettajat, te olette tärkeimmässä roolissa luomassa kaikille hyvää tasa-arvoista tulevaisuutta. Opettaja tukee lapsen hyvän itsetunnon kehittymistä ja hyvinvointia. Ja me tarvitaan nuoria aikuisia, jotka arvostaa itseään ja toisiaan yhä moninaisemmassa Suomessa ja maailmassa. Lämmin kiitos koko Suomen opetus- ja kasvatushenkilöstölle ja hyvää maailman opettajien päivää. Ett varmt tack till alla Finlands lärare och pedagogiska personal och en lycklig internationell lärardag. Härifrån från Tysby. Hei hei. Hei hei. Kiitos Virpi ja Tiina. Poimitaan teidän terveisistä sanat tasa-arvo ja itsetunto. Ne on varmasti kouluissa ja opettajien tehtävissä erittäin korkealla. Nyt kiitos Sodankylään, Lahteen, Tuusulaan, Rovaniemelle. Me palataan tänne Helsinkiin. Ja täällä meillä on paikalla lisää opettajia. Eli lukio matematiikan opettaja Ville Aitlahti ja pedagoginen yliopiston lehtori Heini Lehtonen. Tervetuloa. Me pysytellään samassa teemassa, eli opearjessa, Ville ja Heininkin kanssa. Mukavaa, että olette täällä. Ville Aitlahti, sä opetat matikkamatskut
videoilla lukion matematiikan kursseja. Meillä olen kotonakin niitä nähnyt katseltavan. Mikä sai sinut innostumaan verkko-opetuksesta jo kauan ennen kuin oltiin koskaan kuultukaan globaalista pandemiasta? No joo, noin ehkä sanoisinko 6-7 vuotta sitten tästä innostui, ja mikä siinä oli taustalla, niin ihan tämä lähiopetus, eli niin halusin siinä mahdollistaa omille opiskelijoille tämmöisiä yksilöllisiä oppimispolkuja, että he voi niin kuin omaan tahtiin edetä, ja sitten aina poissaoloja ja muuta, niin että pysyy siinä vauhdissa mukana, niin siihen sitten opetusvideoita aloin tekemään, ja sitten se vähän ehkä lähti käsistä se homma, että niin alkoi tulla opettajilta viestejä ympäri Suomea, että milloin sen kurssin videot valmistuu ja näin, että niin siitä se sitten lähti. Eli YouTubeen mä niitä tein ja ihan omille opiskelijoille, mutta sitten niitä ruvettiin laajemminkin käyttämään. Ja nyt on 23 000 tilaajaa tällä matematiikka-kanavalla ja yli 6 miljoonaa kertaa on katsottu näitä videoita. Että musta ihan hyvin, kun aiheena on matematiikka kuitenkin. On se tosi hyvin. Haaveilit sä jo nuorena siitä, että susta tulee matikkatubettaja isona? No en mä kyllä nuorena voinut siitä vielä haaveilla, kun ei semmoista kuin YouTube silloin ollut. Että niin. Muistatko sä, kun sä teit sun ekan videon, että jotenkin saatko sä kiinni siitä, että jännittikö sua tai minkälaista se oli? Jännitti tosi paljon ja tuntui semmoinen, että kun mä laitan sen YouTubeen, että sen kaikki voi nähdä sieltä näin, että apua, että mitä siitä tulee. Mutta palaute oli sitten ihan hyvää ja mulla oli semmoinen lähtökohta alkaa, että niin mä en mitenkään editoinut niitä, että mä halusin, että ne on semmoisia, että jos ne ei kelpaa, niin ei kelpaa, jos kelpaa, niin hyvä niin. Ja ihan hyvin on kelvannut. Että. No on näköjään hyvin kelvannut. Hei, niin sä tunnet kouluarkea monestakin suunnasta, mutta puhutaan tänään ikään kuin yliopisto-opetuksesta. Sano, että minkälaisia niin kuin uusia taitoja etäopettaminen ja etäoppiminen tai sitten etäopetuksen ja lähiopetuksen yhdistäminen, jota nykyään kutsutaan hybridiksi, niin vaatii. Et kerro vähän siitä, että mitä sä ajattelet, että minkälaisia uusia taitoja se vaatii opettajilta ja oppijoilta? Joo, semmoinen taustaksi, että tosiaan silloin keväällä, kun kouluissa ja lukioissa mentiin etäopetukseen, niin niin tehtiin myös tosi nopeassa tahdissa yliopistossa, ja siellä opettajat heillä oli hyvin erilaisia valmiuksia, että joillakin oli jo kokemusta etäopetuksesta ja verkko-opetuksesta ja toisilla vähemmän, mutta kaikki joutuivat tai saivat sitten siirtyä etäopetukseen ja verkko-opetukseen, ja siellähän me ollaan edelleen, eli Helsingin yliopistossa suurin osa opetuksesta edelleen on etänä, ja loppua ei ehkä näy, eli en tiedä kuinka kauan vielä. Ja kyllähän se on vaikuttanut, kun me sen kevään jälkeen saatiin sitten jo jonkin verran opiskelijapalautetta siitä, että no miltä se opiskelu oli tuntunut, niin kaksi asiaa, jotka sieltä nousi esiin, on se, että ensinnäkin se on kuormittavampaa tai toisella tavalla kuormittavaa kuin lähiopetus, kontaktiopetus. Ja toinen oli sitten juuri tämä, mistä Heli Ruokamokin sanoi, eli vuorovaikutus. Eli se on hyvin, hyvin keskeinen asia siinä verkkopedagogiikassa ja etäopetuksessa, että miten voidaan verkossa tukea sekä opettajan vuorovaikutusta sen opiskelijaryhmän kanssa, että sitten opiskelijoiden keskinäistä vuorovaikutusta. Ja ne on ehkä, siihen liittyy aika monet niistä uusista taidoista. Eli annettiin ehkä me pedalehtorit, joiden tehtävänä on sitten opetuksen tuki muun muassa, niin annettiin ehkä semmoinen nyrkkisääntö, että kun siellä verkossa voi olla ehkä vähemmän aikaa kuin oltaisiin siellä kontaktiopetuksessa, koska se kuormittaa eri tavalla, niin vähennän luennointia ja lisää vuorovaikutusta. Eli alettiin ehkä kehittää, ja monet opettajatkin huomasivat, että sellaiset opetusmenetelmät mahdollisesti tässä tilanteessa on hyviä, jossa jollakin tavalla opiskelijat saadaan vaikkapa pienryhmissä siellä keskustelemaan keskenään, ja sitten toisaalta se asia, jonka opettaja ehkä luennoisi, voidaankin esittää vaikka jonain ennakkomateriaaleina, puhutaan tämmöisestä niin kuin flippaamisesta, flipped learning, eli se on esimerkiksi yksi semmoinen, sanotaan nyt opetusmetodi, mikä on osoittautunut aika toimivaksi monelle, mutta tietysti tässä on eroja, että jotkut opettajat tykkää toisenlaisesta ja eri aiheisiinkin vähän toimii, mutta se on ainakin yksi semmoinen, selvästi semmoinen, joka näyttäisi monelle olevan hyvä, ja ehkä sitten vielä se juuri, että kun sen joutuu mylläämään sen koko kurssin
designin kurssin järjestämisen vähän niin kuin uudenlaiseksi, niin sitten se asettaa sitten opettajankin vähän uudenlaiseen rooliin, että opettaja joutuu esimerkiksi miettimään, että no, ehkä mä en pystykään kontrolloimaan kaikkea, mitä siellä vaikka pikkuryhmissä tapahtuu, mutta sitten sitä voi taas kompensoida sillä, että antaa mielekkäitä ja hyviä ohjeita pikkuryhmille, tukee ehkä niiden pienryhmien tehtäviä. Ja onkin huomattu, että sitten usein opiskelijat saakin aika hyvin tukea vaikka pienryhmästä. Että tämmöisiä kysymyksiä. Joo, kuulostaa tosi tutulta. Ville, miltä lukion näkökulmasta kuulostaa tämä? No kyllä se lukiomaailmaankin niin suurilta osin niin istu nuo kommentit, heidän kommentit, että kyllä. Tässä tämä on ollut aikamoista opettelua ikään kuin opettajillekin, että siinä mielessä on päässyt varmaan niin kuin eläytymään silleen oppilaan asemaan aika lailla, mutta kertokaa, että miten te olette pitäneet yllä yhteisöllisyyttä niin kuin kollegojen kanssa, kun ollaan oltu etänä ja läsnäologi on vähän erilaista kuin normitilanteessa. Minkälaista kollegiaalista tukea olette, tai oletteko keksineet jotain tapoja pitää yllä sitä opehuonetta tai kollegojen yhteyttä? No ainakin noissa teknisissä asioissa, niin meidän työyhteisössä niin hirveän hyvin saatiin aina apua, jos niissä oli, niin pysty heittämään kysymyksiä, ja sieltä sitten aina joku vastasi kyllä, ja siinä autettiin. Sitten oli vähän tuommoista vapaamuotoisempaakin, että tietysti joitain tämmöisiä etämaljennostajaisia vietettiin. Ja nyt sitten viimeisimpänä viime viikolla niin käsityöopettajan johdolla niin oli tällaista maskipajaa, missä maskeja sitten opettajat teki. Että tällaista ajankohtaista yhteisöllisyyttä ainakin niin oli se. No yliopistossa tuntuu siltä, että kyllä suurin osa, ellei kaikki, kaipaa sellaista aikaa, että voitaisiin taas olla yhdessä luentosaleissa ja muissakin tilaisuuksissa. Ja opettajat myös sanoo, että kaipaa sitä energiaa, jonka saa opiskelijaryhmästä ihan siitä kasvokkaistapaamisesta. Että ei sitä varmaan ihan täysin voi korvata. Mutta sitten toisaalta se, että kun ollaan oltu aika eristyksissä kaikki parhaassa tapauksessa omissa olohuoneissa ja keittiöissä, niin kyllä ne sitten ne verkkotapaamiset vaikka Zoomissa muodostuu aika tärkeiksi, ja kyllä tiedän, että hyvin monissa yliopistonkin yksiköissä on järjestetty sitten semmoisia vapaamuotoisempiakin vähän niin kuin kahveja, että kukin tulee kahvikupin kanssa ja siellä sitten voi jutella vähän vapaamuotoisemmin, ja se on kyllä hyvin tärkeää, semmoinen kollegiaalinen tuki myös yliopistolla ja semmoinen yhteen jotenkin tsemppaaminen tässä tilanteessa. Sanokaa vähän, mistä, kun Heini sanoi, että tuossa mainitsit olennaisen termin, niin kuin energia, että mistä saa energiaa tai kiksejä tai niin kuin hyviä fiiliksiä, koska niitä niin kuin pettymyksiä ja epäonnistumisia aina välillä väistämättä on, niin jotakin semmoisia hyviä hetkiä tai onnistumisen kohtia, minkälaisia ne on ollut? No, tämä on itse asiassa aika jännä, että mulle semmoiseksi merkittäväksi onnistumisen kokemukseksi muodostui, että mä pidin, kun kokeiden pitäminen keväällä oli vähän hankalaa, niin päädyin sitten pitämään tämmöisiä arviointikeskusteluita opiskelijoiden kanssa, ja niin niissä jotenkin pääsi hirveän lähelle opiskelijoita, kun verkon välityksellä kahden kesken pidettiin niitä keskusteluja, että jotenkin mietin, että tämä vanha sanonta, että joskus pitää mennä niin kuin kauas, että pääsee lähelle, niin se toteutui tuossa sitten. Että se oli ainakin hieno. Eli kerro vielä kokemus. Ihan konkreettisesti, miten teit ne, että olitteko Zoomissa tai jossain niin kuin Discordissa tai jossain niin kuin yhden oppilaan kanssa kerrallaan vai miten? Joo, Meetti oli se alusta just ja niin. Siinä oli sitten semmoinen tarkka aikataulu ja näin he vaihto siinä ja sitten käytiin. Ja paljon juteltiin niin kuin matematiikan ulkopuolisia asioita, että siinä niin kuin tuli semmoista kohtaamisen tunnetta ja sitten vähän elämästä enemmän, että tuossa ainakin olisi paljon, mitä voisi ottaa tuohon ihan sitten, kun ollaan live-tilanteessakin. Että kuulostaa hyvältä. Niin. Ja matematiikan ulkopuolellakin on siis asioita matikkamatskujen tekijälläkin. Joku, Heini, hyviä hetkiä. No, keväältä jäi erityisesti mieleen, kun tosiaan siihen tilanteeseen mentiin aika nopeasti, niin ja ne asiat, joita ratkottiin, oli kuitenkin aika massiivisia, että kaikki yliopiston kurssit, joiden piti olla lähiopetuksena, olikin etänä, ja pääsykokeet, ja miten tentitään, ja tosi isoja kysymyksiä, ja kenelläkään ei oikeastaan siinä mittakaavassa ollut kokemusta semmoisesta. Niin se, miten paljon siinä sitten kuitenkin tsempattiin, ja semmoiset sanat, joita siinä kyllä toisteltiin, oli armollisuus ja joustavuus, eli että yritetään olla armollisia sekä itselle että muille ja myös joustavia ja myös sekä opiskelijat että opettajat, että ymmärretään sitä, että tässä ollaan nyt todella
lähes mahdottoman tehtävän äärellä ja silti siitä selvittiin. Ja se oli kyllä semmoinen, mun mielestä se oli liikuttavaa, että niin kuin semmoisella yhteisellä tsempillä päästiin siitä eteenpäin. Että se jäi todella mieleen semmoisena aika ainutlaatuisena kokemuksena se viime kevät. Me lopetellaan tätä keskustelua. Onko Ville sulla jotain vielä mielessä, mitä haluaisit jakaa opepäivänä? No ei ihmeempiä muuta kuin, että oikein paljon terveisiä ja onnea nyt kaikille opettajakollegoille ympäri Suomea. Haluan kiittää ja tsempata kaikkia opettajia ja opettajakollegoja kaikilla koulutusasteilla. Ihan mahtavaa. Kiitos Ville ja Heini, että olitte täällä. Mä luen vielä. Me ollaan tähän mennessä nyt päästy tämmöisiin sanoihin, jotka nyt opettajuuteen liittyy. Meillä on liikutus, meillä on ylpeys, meillä on rohkeus, meillä on tasa-arvo, meillä on itsetunto, meillä on armollisuus, meillä on joustavuus ja meillä on kohtaamiset. Ne on aika isoja elämänkokoisia asioita. Kiitos paljon. Me jatketaan ohjelmaa. Kiitos. Me voitaisiin tässä välissä ottaa yhteyttä Jyväskylään. Meillä on nimittäin live-kuvittaja. Linda Saukkarauta on nähnyt ja kuunnellut tätä tilaisuutta ja hän on sitten tässä samalla, koska Lindahan on niin kuin semmoinen opettaja, että hän on tämmöinen kuvittaja, että hän seuraa tilaisuuksia ja sitten piirtää. Mitäs Linda tällä hetkellä meillä mitä sä oot tehnyt? Mitä meillä siellä on? No. Mä näen ainakin juhlaopettajille. Ole hyvä, Linda. No niin, tällaista täällä näkyy, eli siellä on palkintopalli, jossa suomalaisia opettajia Aimo kasa. Ja tietenkin meillä on tämä etäkoulutilanne huomioituna täällä myös, ja siellä käydään kovasti dialogia, ja sitten täällä näitä tärkeitä sanojakin on laitettu muistiin. Ja sitten oli tosi niin kuin koskettava tuo kipale, niin siitäkin otin muutamia tuokiokuvia niin kuin muistiin ja ylös, ja sitten sisua ja sydämen viisautta toivotellaan kaikille opettajille. Linda, oliko se niin, että olet itsekin opettaja koulutukseltasi? Kyllä, olin entisessä elämässä ruotsin opettaja. Ruotsin opettaja, oletko toiminut ruotsin opena missä koulussa? Mä olin siis melkein 10 vuotta kieltenopettajana täällä Jyväskylän ammattikorkeakoulussa, mutta olen myös ollut yläkoulun puolella 1,5 vuotta ja lukiossa olen käynyt opettamassa ja monennäköisiä pieniä pätkiä siellä täällä, mutta melkein 10 vuotta olin JAMKissa ja sitten vielä verkkopedagogiikan suunnittelijana, eli opettajuus ja kaikki siihen liittyvä hyvin vahvasti läsnä tässä uudessa työssäkin, mikä mulla nyt on, eli väännetään rautalankaa ja kiteytetään. Mä just ajattelin, että pitää kysyä, että mitä yhteistä on livekuvittajan ja opettajan työllä. Siinä sä sanoitkin jo, että väännetään rautalankaa ja kiteytetään. Minkälaisia muistoja sulla on opevuosista? No marraskuussa aina tulee sellaisia kamalia flashbackkejä. Mä muistan, että minkä takia mä oon aikanaan luopunut opettajuudesta niin kuin urana. Mutta ja sitten tietyllä tapaa niin kuin syksy on aina semmoinen uuden alkamisen niin kuin juhlaa, eli syksyisin tulee vähän semmoinen haikeus, että no kyllähän sitä voisi kursseja suunnitella ja ostaa uusia hajukumeja ja lyykyniä ja muuta tämmöistä. Mutta päällisin puolin niin hyviä hetkiä paljon muistissa, eli ruotsin opettajuus välillä voi olla niin kuin semmoinen haastava asia, mutta toisaalta kun sitä tekee niin kuin omalla persoonalla ja omalla tyylillä, niin sitten saa ne opiskelijatkin mukaan siihen hommaan, niin kyllä mulla niin kuin hyviä muistoja sieltä on, ja mä uskon, että meillä oli ihan hauskaa sillä tunneilla. Paljon opetin itsekin aikanaan silloin verkossa, niin siitäkin tykkäsin kyllä kauheasti siitä materiaalin värkkäämisestä. Yllättäen paljon oli kuvituksia mun verkkokursseilla. Linda, kuule, me otetaan yhteyttä vielä Jyväskylään tämän tilaisuuden lopuksi, mutta meillä on täällä semmoinen tilanne, että me odotellaan ministeriä saapuvaksi paikalle, ja vähän tuolle mulle joku varmaan vilkuttelee tuolta, että onko on saapuvilla. No niin, me edetään siis ohjelmassa.
kohta on saapuvilla, ministeri. Mä kysyn nyt tässä näin, että otetaanko me palkintojakoa tähän väliin vai odotetaanko? Ei, me odotetaan ministeriä. No niin, eli tilannehan on siis se, että mehän voidaan ajatella Suomessa ehkäpä niin, että kaikki ministerit vastaa koulutus- ja sivistysasioista, koska meillä Suomessa totisesti uskotaan koulutukseen ja sivistykseen, mutta opetusasioista vastaa hallituksessa kaksi ministeriä. Ja täällä on seuraavaksi paikalla tiede- ja kulttuuriministeri Annika Saarikko, joka on tuomassa terveisensä maailman opettajien päivää. Ja häntä me nyt tässä hetki odotellaan vielä. Jos tämä olisi koulu, niin mä en tiedä, miten täällä opettaja suhtautuisi siihen, että ministeri on myöhässä. Täällä ehkä joku osaa sanoa, että miten ymmärtäväisesti suhtaudutaan myöhästyneisiin. On erilaisia käytäntöjä. Ei, kyllä me suhtaudutaan. Me suhtaudutaan ymmärtäväisesti siihen, ja siellähän siis ministeri Annika Saarikko onkin jo, ja kutsun hänet saman tien tänne paikan päälle. Tervetuloa, Annika Saarikko, maailman opettajien päivän tilaisuuteen. Ole hyvä, sinut saat tämän paikan ja tosta jatkat. Kiitos Reetta ja hyvää alkuiltaa kaikille teille täällä ja linjojen päässä. Mä kuulin, että sä täältä arvelit, että miten koulussa suhtauduttaisiin tällaisiin aina myöhästeleviin tyyppeihin. Ja mä vastaan niin, että pahinta on, että niillä on aina se sama selitys, että meillä oli sote-uudistus, koska se on totta. Mä oon tulossa sote-uudistusneuvotteluista ja siksi mä oon myöhässä. Pahoittelut siitä. Nyt mä otan kulauksen vettä, kun juoksin noin raput ja sit mä aloitan mun puheenvuoron. Mä lupaan, että jos koulussa aletaan käyttämään tätä syytä, että meillä oli sote-uudistus, mä just ajattelin, että pitäisikö tämä nyt vuotaa opiskelijoille tämä syy, josta aina saa anteeksi kaiken, vai lapsille pitäisi kertoa, että sanot vaan, että meillä oli sote-uudistus. Ole hyvä, joo. Hengitä rauhassa. Ja En suosittele tämän käyttöä siis laajemmin, mutta todellakin hyvää maailman opettajien päivää ja kiitos kutsusta ja mahdollisuudesta olla tällä tavoin mukana tilaisuudessa. On suuri ilo jakaa hetki kanssanne. Tänään juhlistamme yhdessä kaikkien opettajien merkityksellistä ja arvokasta työtä. Suomen tarina on viimeisen 100 vuoden ajan ollut koulutuksen tarina. Se on ollut suuri menestystarina. Ja tänään on aika kysyä, millainen on Suomen seuraavan 100 vuoden tarina. Toivon ja myös sydämestäni uskon, että se on tästä eteenkin päin sivistyksen ja osaamisen tarina, mutta yhä enemmän myös jatkuvan oppimisen tarina. Kun katsoo tulevaisuuteen, siinä tärkeintä on kyky nähdä mahdollisuuksia ja rohkeus tarttua niihin. Suomessa on yhdessä huolehdittava siitä, että jokainen voi kaiken ikäisenä löytää oman kyvykkyytensä ja oman paikkansa maailmassa. Kaikilla pitää olla mahdollisuus kasvaa ja kehittyä omaan kukoistukseensa. Ja opettajat ovat tässä paljon vartioina. Opettajan rooli kaikkineen yhteiskunnassa sen uudistumisessa ja kehittymisessä on aivan perustavaa laatua. Opettajina te rakennatte tulevaisuutta joka päivä. Miten huikea ajatus. Kasvatatte ja koulutatte lapsia, nuoria ja myös aikuisia vastuullisiksi toimijoiksi kestävämmän ja paremman huomisen puolesta. Kaikilla asteilla varhaiskasvatuksesta korkeakoulutukseen opettajat kouluttaa tulevaisuuden uudistajia niin Suomen kuin myös koko maailman kansainvälisiin tehtäviin. Päättäjiä, eri alojen osaajia, tieteen ja taiteen tekijät. Teette arvokasta työtä. Näin opettajan roolin tukijana lasten ja nuorten inhimilliseen kasvuun, oppimiseen ja hyvinvointiin. Opettajana teillä on mahdollisuus avata lapsille ja nuorille ja aikuisille oppijoille ovia uusiin innostaviin kiinnostuksen kohteisiin. Osaatte tukea eri tavoin oppijoiden itsetuntemuksen ja itsetunnon kasvua ja auttaa heitä kohti omia tavoitteitaan ja tekemään aina parhaansa ja uskomaan itseensä. Opettajan työn ja ammatin merkitys on tullut hyvin käytännöllisesti esiin nyt koronakriisin aikana. Te opettajat olette olleet todellisia arjen supersankareita. Koulujen, oppilaitosten ja korkeakoulujen tiloja jouduttiin koronakriisin takia sulkemaan. Tämä ei suinkaan tarkoittanut meillä samaa kuin monessa muussa maassa. Oppiminen ja opiskelu jatkuivat Suomessa koko ajan.
Opettajat, te venyitte kaikilla koulutusasteilla ja kaikissa koulutusmuodoissa uskomattomiin suorituksiin. Haluan kiittää teitä siitä ja erityisesti siitä, että juuri te mahdollistitte yhteiskunnan ydintoiminnan jatkumisen kriisin keskellä. Kevät oli minulle opettajien sitoutuneisuuden voimannäyte. Kaikki näkivät toivottavasti yhä selvemmin, miten iso rooli opettajilla on kasvun, oppimisen ja opiskelun, mutta myös kollegoiden hyvinvoinnin tukena. Me opimme konkreettisesti, miten tärkeitä koulu- ja opiskeluyhteisö ovat. Läsnäolon ja sosiaalisten suhteiden merkitys nousi vahvasti esiin, erityisesti juuri näillä oppilaitosten etäjaksoilla. Me opimme myös hyvin konkreettisesti ja kouriintuntevasti, miten merkityksellistä varhaiskasvatus on ja miten keskeisiä ympäristöjä koulu- ja opiskeluyhteisöt ovat niin oppilaille kuin kouluissa työskenteleville. Eikä tilanne ole vielä ohi, vaikka näin kovasti toivoisimme. Meiltä kysytään kriisinsietokykyä ja henkistä kestävyyttä yhä ja alati jatkuvasti. Tilanne on pikemminkin hankaloitumaan päin ja olen siitä hyvin huolissani. Olemme kaikki varmasti lukeneet ja kuulleet viime päivien uutisista. Ja tämä kaikki vaatii nyt sinnikkyyttä, mutta myös tarkkaavaisuutta ja alueilla rohkeaa päätöksentekoa, mikäli tautitilanne sitä vaatii. Mutta ennen kaikkea tarvitaan kykyä katsoa eteenpäin. Hyvät opettajien päivää viettävät ammattilaiset eri puolilla, totean vielä lopuksi yhden asian tiiviisti. Tässä tilanteessa on meidän hyvä nimittäin miettiä, miten me voisimme vahvistaa opettajuutta ja opettajien asemaa yhteiskunnassa pidemmälläkin tähtäimellä. Tunnistan, että tämä kaikki on lisännyt ammatin arvostusta ja se on hyvä. Samoin minua ilahdutti hiljattain valmistunut opettajan koulutuksen vetovoimaselvitys, jossa käytiin läpi nuorten näkemyksiä opettajan koulutuksesta ja opettajuudesta. Se hälvensi joitain huolia, ammatti on edelleen arvostettu, mutta työn haasteellisuus miettii koulutusvalintojaan tekeviä nuoria. Tämän vuoksi minusta on tarkasteltava monipuolisesti eri koulutuksen vetovoiman keinoja, siis miten vahvistamme vetovoimaa. Yksi vaihtoehto, pieni suuri asia, voisi olla opettajarekisterin käyttöönotto. Tiedän, että OAJ on pitänyt tätä pitkään esillä. Se olisi keino lisätä opettajan ammatin vetovoimaa ja tuoda toimivuutta työmarkkinoille ja kerätä myös opettajatietoa, keitä te kaikki olette ja mitä ja millaista työtä teette. Koska opettajarekisterin sisältöön, tarpeeseen, sen toteuttamismahdollisuuksiin, ylläpitoon ja kustannuksiin liittyy useita erilaisia näkökulmia ja vaihtoehtoja, pidän aiheellisena, että ensimmäiseksi tehdään selvitystyö, millainen tuon rekisterin tulisi olla, ja tarkoituksenani on nyt tuo selvitystyö käynnistää tämän syksyn aikana. Hyvät opettajat ja muut ammattilaiset, toivon teille voimaa tärkeään työhönne ja iloa ja energiaa tähän erikoisen syksyn keskelle. Ja tänään on juhlan paikka. Tänään juhlitaan suomalaisen opettajan osaamista ja korkeatasoista opettajan koulutusta. Kolminkertainen eläköön ja onnittelut kaikille teille. Kiitos opettajat. Kiitos erittäin paljon, Annika Saarikko, että tulit tänne paikan päälle. Ja minua kyllä ilahdutti suunnattoman paljon, että meillä on nyt täällä lausuttu valtionjohdon taholtakin, että opettajien työ ja koulutus on yhteiskunnan ydintoimintoja. Näinhän se on. Kiitos. Me jatketaan palkintojen jaolla. OAJ:n puheenjohtaja Olli Luukkainen ja Okkasäätiön säätiöjohtaja Tuulikki Similä tulevat jakamaan palkinnon hyvälle opettajan koulutukseen liittyvälle tutkimukselle. Olli ja Tuulikki, olkaa hyvät. No niin, tällaisena juhlapäivänä on hyvä myös osoittaa tunnustuksia. OAJ on yhdessä Okkasäätiön kanssa ja nimenomaan Okkasäätiön kautta muutaman kerran viime vuosien aikana halunnut osoittaa tunnustusta nimenomaan toimialamme koulutukseen, kasvatukseen ja tutkimukseen liittyvästä tutkimuksesta ja hyvästä sellaisesta. Ihan joka vuosi tätä ei ole myönnetty, mutta aika ajoin. Ja nyt tänä vuonna haluamme sen juuri tehdä, ja jos koska, niin meillä on sellainen aihe, joka ansaitsee huomion tässä suhteessa ja ajankohtaa mitä otollisin.
Maailman opettajapäivän tämän vuoden teema on, kuten tuossa aikaisemmin jo edeltävässä juhlassa todettiin, opettajat ottavat johtajuuden, opettajat ovat johdossa. Tässä ministeri juuri totesi siitä, että opettajat ovat sen yhteiskunnan uudistamisen ja kehittämisen avainhenkilöitä. Siksi on tärkeää, että pitää huolta tästä maailman parhaasta tilanteesta, jossa opettajan ammatin vetovoima on maailman parhaalla tasolla ja me saamme ikäluokasta aina parhaat, sopivimmat voimat opettajan koulutukseen. Pyydän tänne paikalle professori kasvatustieteen tohtori Hannu L.T. Heikkisen. Eli opetus-, kasvatus- ja koulutusalojen säätiö, OKKA-säätiö, on myöntänyt OKKA Oaj:n 40-vuotisjuhlarahastosta kasvatustieteen tohtori Hannu L.T. Heikkisen johtamalle tutkimusryhmälle 5000 euron apurahan opettajan koulutuksen vetovoimaselvitykselle. Onneksi olkoon, kiitoksia tästä työstä ja toivotaan sille jatkoa ja toivotaan tätä opettajarekisteriselvitystä ja sen jälkeen vielä opettajarekisteriä tässä jälkiaallossa. Kiitoksia, onneksi olkoon Oaj:n ja OKKA-säätiön puolesta. Säätiöjohtaja Tuulikki Similän kanssa luovutamme palkinnon. Kiitos, on hienoa olla täällä maailman opettajien päivänä. Minäkin olen oikeasti opettaja. Olen sitä työtä tehnyt 10 vuotta luokanopettajana Halssilan koulussa Jyväskylässä ja se ei kyllä unohdu koskaan. Tänään teen sitä työtä vähän eri näkökulmasta, kuten mun alakoululainen Otto poikani tietää. Olen nykyään opettajien opettaja. Tämä tunnustus on kaikille opettajille ja tämä on myöskin parhaille työkavereille koulutuksen tutkimuslaitoksessa, joka on aivan mahtava työympäristö, josta löytyy asiantuntemusta ihan joka lähtöön. Ja tässä työryhmässä ennen kaikkea Jukka Utriainen, Ilona Markkanen, Matti Pennanen, Matti Taajamo ja Päivi Tynjälä. Kiitos teille kaikille. Onnittelut Hannu Heikkinen ja ryhmä. Me jatketaan opettajan koulutuksen parissa. Seuraavaksi näemme nimittäin opettaja-opiskelijoiden videon. Katsotaan, mitä OPE-opiskelijoilla on sanottavana meille tänä päivänä. Ruksuttaa. Mitä opettajuus merkitsee minulle? Mulle opettajuus on tulevaisuutta. Mulle opettajuus on oppimista. Luottamusta. Esimerkillisyyttä. Intohimoa. Läsnäolo ja rinnalla kulkeminen. Kasvamista. Jatkuvuutta. Vastuuta. Tulevaisuutta. Sivistystä. Brendin. Turvallisuutta. Toisista välittämistä. Kiitos kaikille opettajille tärkeästä työstä. Hyvää maailman opettajien päivää! Hyvää maailman opettajien päivää! Hyvää maailman opettajien päivää! Hyvää maailman opettajien päivää! Glad Bad Lärädag! Hyvää maailman opettajien päivää! Hyvää maailman opettajien päivää! Nice! Olemme kyllä ihan hirveän onnekkaita tässä maassa, kun tämmöiset ihmiset opiskelee meillä opettajiksi. Erittäin paljon kiitoksia OPE-opiskelijoille tästä videosta ja näistä terveistä ja tsemppiä ihan hirveästi teidän opintoihin ja tulevaan työhön. Arvostamme sitä ihan valtavasti. Poimin sieltä yhden sanan nyt vielä itse ja se on tietenkin tulevaisuus. Hyvät ystävät, me aletaan lopettelemaan tätä tilaisuutta ja me lopetellaan se katsomalla tätä Linda Saukkoraudan
kuvaa, että mitä me ollaan tämän päivän aikana tässä virtuaalisessa luokkahuoneessa ja tässä juhlassa puhuneet ja mitä me olemme nähneet. Linda, haluatko kertoa, että mitä kaikkea siellä vielä onkaan? No niin, kuvasta tuli niin kuin aika runsas, niin kuin ehkä vähän näkyy. Aika pienellä on tekstiä, eli saatte sitä varmaan tarkemmin sitten tutkailla tuolla somessa ja ehkä tilaisuuden järjestäjäkin lähettää sen jopa osallistujille tai täällä ei ole varmaan listoja. No kuitenkin somessa ainakin näkyy. Ja runsaushan se on se opettajan työn niin kuin ydinjuttukin. Eli jokainen päivä on erilainen, jokainen oppilas ja opiskelija on erilainen, mutta yhtä kaikki niin kuin tärkeää työtä teette ja tehdään. Ja tosiaan se runsaus ja moninaisuus näkyköön myös tässä kuvassa. Kiitos erittäin paljon Lindalle ja kiitos myös tämän lähetyksen katsojille, kiitos opettajille ja opetuksen järjestäjille, jotka piipahditte tässä lähetyksessä. Erittäin paljon voimia ja hyviä lämpimiä ajatuksia kaikille tänä erikoisena syksynä. Muistutan vielä loppuun siitä, että nyt tosiaan vietetään opettajien päivää eri puolilla maailmaa, ja esimerkiksi OKM:n Tube-kanavilla on terveisiä Suomen opeille, vaikkapa nyt Chiilestä. Me lopetetaan tosiaan tämä juhla Lindan piirroskuviin. Omasta puolestani haluan sanoa, että voikaa hyvin, pysytään terveinä, autetaan toisiamme. Yhdessä täällä ollaan. Kiitoksia.